ਉਹਨੇ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਦਲੇਸ਼ ਦਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਵੇਖ ਕੇ ਬੋਲ ਤੂੰ ਮੈਂ ਪੈਰਾ ਬੋਲ Sano heti tuolla pojalla semmoinen vakitit osaa, kun ottaa heti sota-aseen. Tosti jo pitäisi jo nykäistä, eikä mitään. En osaa sitä, kun Pekka pisi silmät ja yö ennen päivän. Muistuta poikaa. Koko aika. Polka A, Jyrki Koivisto, Lemon Visa, Juhana Tuuksius, Kille Miller, Star, pöytä 11. Pöytä 11. Ja finiskoulun on voittanut Joona Räsänen, Hannu Niikko.